Oskarilla on video tuolla ja mä kuvaan mun omalla puhelimella tästä. Niin Tänään me otetaan video Eeliksen kanssa. Se kuvaa omaa. Te voitte mennä kattoo se video. Tätä olla ulos just nyt etsiä. Jos ei oota vaan hetken ja sitten tulee. Mutta tästä tulee hyvä. Kuva tätä. Mä olen maalissa. Niin katsotaan niitä tästä. Odotetaan, mä otan aikaa mun pallo. Minun vesi on... No ja, oot sä valmis? On. Mä yritän nyt pitää parhaansi. Ui, se oli lähellä. Meni mun pyörää suoraan. Se oli lähellä, se on sun Oskarin pyörä. Se oli lähellä. Oi! Sori nyt kun mä missaan tässä koko ajan. Vedetäänkö vasen jalka? No vedetään. Vitsi kun tää tuuli oikeesti. Sori nyt mä vähän... Tänään on huono päivä. Mulla on huono tuuri tänään. Tai se on niinku tuuristakin miten velo menee, mutta... Nyt mun pitää vetää maalla. No kyllä vähän. Mä vedän tästä äsken. Mä olin aika pitkällä just. Oi mä tein maalin. Nyt toi hässäilee jotain tuolla se kameralla. Näetkö tämä hyvin? Nyt te näette kun mä vedän. Tulee hyviä vetoja, kun ei oo kamera kädessä, niin vähän helpommin. Se on valmis. Joo. Et mä oon valmis. Oi! Mikä seivi? Äijä tekee tää niinku hullui seivejä. Tää ei nyt mikään hulluja, mutta... Vitsi! Se meni! Come! Come! Come on! Mulla ei oo kenkiä päällä. Mitä? Sanoin, että mulla ei oo kenkiä.
Very nice. Aika huono. Mitä? Mä en tiedä mitä tää ukko tekee. Tää on kuin vanha ukko tossa. Hemo. No ja en mä nyt tarvi puhua. Oi, melkein oma maali. Nyt vedetään vasen jalka. Sitten Aleksi on siellä Oi, pasi. Mali. Oskar, mä vedän koko ajan vasen jalkaa. Okay. Tulee pikku pomppu. Mä en tiedä miten mä niissä sen. Mä oon aika huono. Oho. Se meni kokonaan yli. Nyt katsotaan miten paljon kaloja. Kattokaa. Katsotaan tuon videon ajan. Kattokaa. Laita se paustiin. Kattokaa. Kiitos jos katsoitte ja tilatkaa Oskarin kanava. Moro!